Hyvää päivää. Mikäs muukkaan täällä soi kuin yhtye Deep Purple. Minkäs mahat lapsuuden traumoille, kun isä huuatti kuin viimeistä päivää levyä Fireball vuodelta 1971. Ja traumat on edelleen vakavat. Mutta hyvästä oppii joskus isältäkin. Eli Deep Purple. Se on opittu. Ja nyt katsotaan tämmönen boksi pikaisesti. Mutta varsinainen aihe on kokoonpano 3. Mark 3. Eli levyt vuodelta 1974. Stormbringer, Burn. Mutta nyt katsotaan. Nämä katsotaan viimeisenä tästä boksista. Ja samalla suoritan tämmöistä paitatestiä, mutta kun paittaa menee päällekkäin. Deep Purple paittaa. Eli Mark 2 levykäinen näkyy olevan tuossa eessä, niin vedetään Mark 2 aiheiden paitakin päälle. Eli Machine Head 1972. No, katsotaan nämä avattavat. Levyä en ota esille, ne on mustat. Todella kovaa kamaa. Avauskappale, Highway Star. Maybe I'm a Leo. Pictures of Home. Never Before. Smoke on the Water. Lazy. Space Trucking. Mahtava levy. 1972. Come Taste the Band. 1975. Mark 4. Coming Home. Lady Luck. Getting Tighter. Dealer. I Need Love. Drifter. Love Child. This Time Around. Old G. You Keep on Moving. 1987. The House of Blue Light. Ja tästähän näette vasta yhden videonkin. Mutta katsotaan nämä suosikkikappaleet. Bad Attitude, The Unwritten Law, Mad Dog. Ja viimeinen kappale, Dead or Alive. Kova kappale. Who Do We Think We Are, 1973. Mahtava levy. Ja tässä on kovaa kamaa. Woman from Tokyo. Mary Long. Mahtava kappale. Super Trooper. Smooth Dancer. Rat Pack Blue. Mahtavaa kitarointia Richie Blackmorelta. Hienot kitarariffit. Place in Line. Our Lady. 1984, comebackin levy aikoinaan. Perfect Strangers. Ja on kovaa kamaa. Knocking at your back door. Under the gun. Nobody's home. Mean streak. Perfect Strangers. A gypsy kiss. Face the sunsets. Hungry days. Kova läkki. 1984. Paitakin jää tuosta vetämättä välistä. Välissä. Ja vetän sitäpä tähän väliin. Come Taste the Band. No niin. Tämä oli kolmas paita. Joo. Kerta mennään aiheeseen Mark 3. Niin vedetään neljäs paita päälle. Ja 1974 tosiaan kaksi levyä ilmestyi ja ensimmäinen niistä oli Burn. Mahtava levy. Todella kova levy. Glenn Hughes toi aivan uutta yhtyeeseen. Tykkään todella paljon. David Coverdale tietenkin myös.
Ja kokoonpanohan oli Richie Blackmore, lead guitar, David Cordale, vocals, Glenn Hughes, bass, guitar, vocals, John Lord, keyboards, Ian Pace, drums. Mahtava levy, on mahtava levy. Burn. Hienot kitarariffit, aivan mahtavat kitarariffit. Might Just Take Your Life. Mahtava kappale. Lay Down, Stay Down. Huippukappale. Sail Away. Ja Eku Paranne. You Fool No One. What's Going On Here? Tuo hyvä kappale. Sitten levyn kovin ralli. Mistreated. Aivan mahtavaa kitarointia Richie Blackmore, aivan mahtavaa. Siihen David Coverdalein mahtavaa laulanta. Viimeinen kappale on sitten A 200. Jep. Eli Mark Kolmonen. Ja minä tykkään helekutin paljon tästä levystä. 1974 ensimmäinen levy vuodelta 1974. Ja sitten pysytään taas samassa vuodessa 1974 Stormbringer. Aivan mahtava levy, nimikkokappale. Aivan mahtava. Stormbringer. Love Don't Mean a Thing. Hieno kappale. Holy Man. Hold On. Siinä on hyvä kappale. B-puolen avaus, tiukkaa kitarointia, Lady Double Dealer. You Can't Do It Right. Highball Shooter. Siinä on hyvä kappale. The Gypsy. Tuossakin on hyvä kitarointia. Viimeinen, aivan mahtava, hidas, slovari, Soldier of Fortune. Aivan mahtava kappale. Ja kokoonpano tietenkin oli sama. Richie Blackmore, David Coverdale, Glenn Hughes, John Lord, Ian Pace. Ja kaksi levyä samana vuonna. Kumpiko on parempi? Yhtä hyviä. Jep, eli Mark Kolmosen studio levyt oli siinä. Ja sitten katsotaan live albumi tuolta samalta kokoonpanolta Made in Europe. Tämä on julkaistu vuonna 1976. Ja tämä on ihan hyvä live. Burn, Mistreated, Lady Double Dealer, You Fool No One, Stormbringer. Ja purppura, purple vinyl. Kaunis. Muoveja en ota tuosta pois. En raski ottaa. Avattavat kannet on tämä. Jep, semmonen live-levy. Eli julkaistu 1976. Mitäs sitten? No, katsotaanhan purppura värillä vielä. Nämä. Purple. Eli limited edition purple vinyl. Ja sama homma, Stormbringer. Limited edition purple vinyl. Stormbringer coming! Jepulista, mitäs sitten? Japanipainosta. Japanipainosta aina hyvin. No, aloitko ervetä kahtelemaan sen enemmän? Ja paitatestihän
jatkuu. Että hei, tämällä näkyy menevän 5 paittaa ainakin päin. 1, 2, 3, 4, 5 paittaa, joo. CD:tä. Sitten on 30-vuotis juhla CD-levyjä. Levykauppa Epesiltä taisin tilata ja tilasinkin molemmat nämä. Sitten bonuksena näytän, tämä ei ole enää Mark 3, vaan Mark 4, eli kokoonpano 4. Live-albumi, Last Concert in Japan. Tämä on julkaistu 1978. Ja this album is dedicated to Tommy Poulin. Ja tämä on yllättävän hyvä live-levy, yllättävän hyvä. Ja tämä on kans Limited Edition Purple Vinyl. On kaunis väri. Ja tässä on kappaleita. Tässä on hyvää settiä. Burn, Love Child, You Keep On Moving, Wild Dogs, Lady Luck, Smoke on the Water, Soldier of Fortune, Woman from Tokyo, Highway Star. No niin, tämä oli bonus. Mutta boksi ja sitten Mark 3 albumit. Vuodelta 1974. On nyt katsottu. Kiitos ja näkemiin.